Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Täällä tehdään grillatut herkkusienet ja sen kanssa broileri, joka marinoidaan tosi helposti ja nopeasti. Sitten jälkkäränä vielä tämmöiset omenanyytit. Mutta aloitetaan tästä broilerin marinoinnista. Eli täällä on ihan maustamatonta minuuttipihviä. Mä laitan tämmöiseen marinointipussiin ja lisän sinne joukkoon sitten tämmöistä marinointi- ja grillauskastiketta. Annetaan se rauhallisella hetken aikaa maustua. Nyt tehdään sitten täytetyt herkkusienit. Ehkä näistä se kaikkein tunnetuin versio on ne sinihomejuusto, pekonikäätäytteiset, mikä myöskin ohje löytyy tuolta meidän kotisivulta. Mutta tässä on hieno vaihtelua vähän tähän hommaan. Eli herkkusienistä on otettu varsi pois. Se kannattaa käyttää salaattiin tai kastikkeisiin. Esimerkiksi jauhelijakastikkeessa tosi hyvä lisäke, koska herkkusienissä on umamia, makumieli hyvä, niin se maistuu aina hyvältä, kun sientä käytetään ruuassa. Laitetaan chilituore juusto tuohon herkkusienen lakin keskiosaan, tuonne kunnon nokare. Ja tämän jälkeen sitten mä laitan kinkkusuikaleet niin, että ne muodostaa tuollaisen ristin tuohon sienen pintaan. Ensin toinen kaistale näin päin, jonka jälkeen sitten toinen puoli näin. Ja tämän jälkeen menee uuniin sitten kovan lämpöön. Noin, sienet meni uuniin ja nyt sitten tehdään tänne ulkogrilliin helppo jälkiruokavinkki. Toki tämän voi tehdä myös ihan kotikeittiössä. Täällä on nyt omenaa, raparperia, rusinoita, vähän sokeria ja kanelia. Ja kaikki nämä aineet laittakaa tämmöisen laakeaan kulhoon, pääsette vähän helpommalla. Ja menee maut tasaisesti. Siellä on myöskin vähän perunajauhoa, rusinaa. Kaikki nämä sekaisin huolella, että saadaan noihin leikkauspintoihin kaikki nämä maut. Ja sen jälkeen me lähdetään sitten levittää tuota pokkausarkkia ja folioa tuohon pöydälle ja aletaan täyttää näitä nyyttejä. Nyt nyytit uuniin. Parisataa astetta ja semmoinen parikymmentä minuuttia. Ja sillä aikaa me paistetaan sitten vielä broileripihvit. Hienot tuoksut tuli tänne, nämä nyt ne omena ja raparperi tuolta uunista saatiin pois. Laitetaan ihan ronskisti vaan vähän jäätelökuutioita tuohon nyyttiin. Tämä on kiva syödä ihan suoraan tästä nyytistä, koska täällä on sitten tuo kokkausarkki pohjalla, niin ei ole mitään ongelmaa, että sitä foliota tuosta haarukan päähän sitten tai lusikan päähän tulisi. Tällaiset herkut tänään, huomenna jatketaan, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.